Mestis. Hockey League. Vastapuoli pani aika kovalla rosentilla ylivoimasta sisään kiekkoon. Ja siinä oli osa kaksi maalia. Ensimmäistä maalia menee mun ihan piikki. Mulla ei ollut sitä kolmatta paria hyökkääjiä. Ne oli sellaisia jätkiä, jotka ei ollut oikein valmistettu siihen aaveen. Että jos kun niitä jätkiä on just sopivasti pois, niin se tuotti sen oman vaikeuden. Mutta lopuyyveen, niin aika hyvin ne pojat tinttasivat tuossa noin pesiä. Toka erä oli ensinnäkin ihan ylivoimaisesti meidän kauden paras erä. Että se oli ihan helvetin makeet lätkää. Ja ei ole itse asiassa oikein valittamista siitä. Ja sitten tämä kolmas erä, niin jäyboksista noita on vaikea voittaa silloin, jos mitä noi teki 5 vai 6 YV-maalia. 5 YV-maalia, niin siinä ei paljon hattua ilmaa heitellä. Ja varsinkin jos haluaa kaudessa pärjätä, niin ne on ne alivoimapelaajat, on ne joukkueen tärkeimmät pelaajat. Et mä oon aina sanonut, että se osa-alue kun on kunnossa, niin sä oot kotiedussa kiinni. Ja mulla on tässä sarjassa ollut joka kerta paras aave ja aina oltu 1-2 joukossa. Että se on aika helppoa. Mitä sulla on aaveista pois? Siellä on hyväristä Ollikaista ja niin edes poispäin. Että meillä on myöskin sellaisia jätkiä, jotka sitä aaveita on tehnyt. Et sen takia vähän niin kuin nämä meidän kärkijätket joutuivat nyt aika koville tuossa aaveen tappamisessa. Siinä mielessä. Ei siinä enempää. Loppuuko energia, tai kestikö energia, kun saattaa nyt kolme? Ei, siis ei se energia, niin kuin sä näit tuon toka erä, sehän oli ihan ratiritiralla, että ihan käsittämätön hyvin. Kolmella kentällä vielä pelattiin, että kolmella kentällä, että ei se energiat loppu, mutta tuommoinen jäähymäärä, mikä tulee, ja me ei oikein päästy sinuksi tuon tuomareiden kanssa, mitä meillä oli hyökkäyspäin jäähyjä, 4-5. Eli kyllähän tämä nykyinen tuomarilinja on sitä, että ne haluaa, että perse pystyisi ollaan keskialueella ja peruutellaan, niin yleisö viihtyy ja peli pysyy steriilinä ja kaikilla on helvetin hauskaa. Ja täällä on iloisia jälleen näkemisiä pressitilaisuutta, ne on nyt tullut allekirjoittanutkin paikalle tuolla yleisöryntöyksen takia vähän myöhästyttiin tästä avauksesta, mutta seuraavaksi Upi, mietteet illan pelistä. Joo, tietenkin tämä oli ensinnäkin itselle semmoinen ihan niin kuin hieno ilta kohdata Ikaa, että meillä on Kouvola-ajolta pari vuotta vai 2,5 vuotta samassa kopissa istuskeltiin ja katsoin melkein kaikki reenit ja silloin heidän pelit ja paljon koittanut imeä oppia, niin tämä oli silleen niin kuin hieno kohtaaminen itselle ja toi. Eka erä oli ihan hyvää tasasta kamppailua. En tiedä sitten, oottiko meidän jätkät, että siellä kaverilla bensa loppuu. Kyllä yritin sanoa, että ei varmaan lopu, mutta ei me oikein tehty mitään siinä. Toisaalta Tuto oli kyllä ihan loistava siinä toisessa erässä. Ja vaikka se taisi meille 2-1 mennä, mutta ei ehkä varmaan millään mittarella, niin ei olisi ansaittu sitä 2-1 siinä. Mutta sitten siinä toisella erätavalla puhuttiin siitä, että pitää vaan uskaltaa pelata. Ja me jäätiin vähän niin kuin poteroihin makaamaan siinä toisessa, mutta onneksi kolmanteen sitten alettiin taas pelaamaan ja en tiedä sen vai ylitarkan tuomarilinjankin ansiosta sitten saatiin vähän jäähyä kaverille ja oltiin kyllä ihan hyviä tuossa kolmannessa, mutta toki oltiin kyllä koko ilta myös tehokkaita, että hyvä fiilis. Joo, nopeasti kysytään vielä täällä varmaan Helmeksen pelaajat tänä iltana ansaitusti muutama virvoitusjuoma ja keskittymään sitten ensi viikkoon, mutta Ika, nyt kun lähdette Turkuun tästä, niin vedetäänkö vielä iltajäät vai mennäänkö heti nukkumaan, kun päästään kotiin? Ei, kyllä ei mennyt iltajäitä, mutta huomenna kyllä me kokoonnutaan. Mä sain niin ihan älyttömästi tästä 9 erästä ja tuosta 1 jatkoajasta. Nyt mä tiedän tasan tarkkaan, ketkä pystyy pelaamaan tässä sarjassa jääkiekkoa. Tämähän on Mestissä on excuse pelureitten sarja, että niillä on aina joku helvetin hyvä syy, kun ne ei ole ylhäällä. Ja niitä aina on kentällä hirveän monta. Ja nyt niitä 4 kenttää, joilla ei ole excuseja enää. Ja sain paljon informaa, olen tosi tyytyväinen. Laitetaan vielä yksi kysymys tuonne Hermeksen suuntaan. Upi,
RV-häipykuviossa toisessa erässä. Oliko jotain pohjalla vai tapahtuiko tässä ottelussa jotain vai oliko kyseessä ihan puhdas penkittäminen niin sanotusti? Ei penkittäminen ollut eikä nyt varmaan noin aikaisin olisi ketään penkittänytkään, mutta toivon mukaan ainakaan. Mutta ei siis tätä vanhaa katsottiin, että parempi siirtyä syrjään nyt tuossa sitten. Ei mitään sen kummempaa, mitä ei olisi ollutkaan. Kiitoksia. Onko jollain vielä kysyttävää täällä huoneessa? Mikrofoni on vapaa.